joka julkisesti tai julkisuutta karttaen pitää kaupan tai myy tai muuten levittää taikka sellaiseen paikkaan, johon yleisöllä on pääsy, panee näkyville painotuotteen, kirjoituksen tai kuvallisen esityksen tai muun tuotteen, joka loukkaa sukupuolikuria tai säädöllisyyttä. Vaikka levittämistä tai näytteille panoa varten tai siinä tarkoituksessa pitää hallussaan sellaisen tuotteen, tai ilmoittaa, miten sellainen on saatavissa. Vaikkakin mainossa rikokseen kuuluvasta toiminnasta tapahtuisi tässä maassa. Come on.